Koska se tarvitsee heti? Alkaa koita kenkiä. Onko se bändi siellä tommonen rykelmä vaan? Hyi! Rakkaat partiosiskot ja veljet! On ilo nähdä teidät Sankon joukon kokoontuneena tähän meidän kilpailuumme. Tää suosii meitä, ja miksei se suosisikin. Nythän on niin, että teillä on edessänne kova ja vaativa kisa, tai skaba, niin kuin se Helsingissä sanottaisiin. Mutta emmehän me ole Helsingissä, jota sanotaan vain kisa. Muistattehan rakkaat kisailijani, etenkin Aki, että noudatatte mitä suurinta varovaisuutta tehdessänne helpoksi luulemänne paperitehtäviä. Sillä ne eivät ole niin helppoja kuin miksi niitä saatatte luulla. Mikä taas johtuu siitä, että meillä ei ole ollut helppo lapsuus. Varsinkin ikan lapsuus oli vaikea. No asiasta toiseen ja toisesta kolmanteen ja niin edelleen, mutta 666. takaisin kisaan. Reitistä voisi sanoa sen verran, että semmoinenkin on saatu aikaan tähän kisaan. Ja tuon kutakuinkin ennakkotiedolta olette jo kulkaneet tietää noin 60 kilometriä pitkä. Ja vaikka se onkin kohtalaisen pitkä, se ei ole rankka, vaikka jos jostakin sattuman oikeus saatutte eksymään. Kun rupesimme järjestämään tätä kisaa, oli sen alkamiseen aikaa 2 viikkoa. Olikin lokkitöherrysten johdosta. Ja te rakkaat kisailijani, etenkin Aki, tiedätte, että 2 viikkoa ei ole pitkä aika varsinkin kunnon kisan järjestämistä kyse. Mutta me teimme sen silti. Kisan teema on Mantra. Tehtävissä olemme soveltaneet kisan teemaa, kuten toitte kisan kuluessa huomaamaan. Rastella rokki raikaa ja muta lentää. Saatte käteenne kirjekuoren. Kirjekuorta ei saa avata vielä. Julistan kilpailun avatuksi. Voitte avata kirjekuoren. Tervinen ja se. Sakari. Jokainen bändi ottaa tästä itselleen yhden. Joo, kaikki laittaa tonne keski. Hei, anna tuota. 1 kakku riittää. Joo. Sen jälkeen saa lähteä. Mä antan koko sun. Tikka jaamu. Joo. Se on kaukana. Ihan sama. Mennään sinne. Niin, Tero, minä ja me ei siis sinne. Eikö nyt? Paljon? 5. Se kaupungissa on mormonien pääpaikka. Salt Lake City. Aivan oikein. 6-7. Hähä. Mä oon tätäkin sanoa niin. Häh? Mistä ilmestyy Osservatore Romano-lehti? Rooma. Lähellä liikkuu Vatikaan. Montako järveä Suomessa on?
Me tullaan tosta noin. No. Mitä se pitkin se on nyt? Joo. No niin mennään sinne suoraan. Ilpi! Ei nyt Janne. Ottakaa nyt tekin vaikka mitään. Oi kiitos. Kiitos. Joo, nyt on ollut. Täällä, okei. Noin. Vartiolle ei anneta tällä hetkellä. No niin, ääni. Istukaa tuohon vaan tuolla, onko sulle juna ja... Minulla on hyviä. Voisi siellä valmiina. Sulkuun perään on moi moi. Ääni 5.2. Mitä? Pustoinen lähtö. Ei oo väliä. Ääni 3. Vaikea. 3 se on. 3. Tää on todella tää. Kellopuu. Ei kun. No he pullaristo ihan. Kullarista on hyvä. Six.